selostajana teillä on tuttu Ärtset, eli Sami Korhonen. Kruisailin Helsingistä teidän iloksenne tänne selostamaan otteluja. Me katsotaan kymppipöydällä täällä Kotkassa finalistissa ottelua. Aki Heiskanen, Janne Kaipainen. Muutamat lämmittelyt ja peli saadaan käyntiin ihan juuri. No niin, ollaan valmiita aloittamaan. Eli Aki Heiskanen voitti teikkauksen ja Janne Kaipainen teki oman pakkansa ja aloitti pelin tekemällä virheen. Kyllä parit on arvottu, sieltä tuli kyselyä viereisellä pöydällä tässä näin, itse asiassa pelaa Jiri ja Petu. Siitä seuraava pöydällä tuolla näyttäisi olevan Abbas ja mikäs tää Tampereen juniori nyt oli. Härski pelaa tuolla oikealla. Vastustajaa en näe. Kyllä ne tulee kohta siihen palstalle. Ja tässä tosiaan meidän pöydällä, kymppipöydällä, aloitettiin. Janne Kaipaisen miinus ykkösellä ja Heiskanen aloitti pallojen lyömisen. Sieltä tuli kommentti, että striimi pätkii. Me voidaan pudottaa kyllä tätä kuvalaatu, jos se toimisi paremmin sitten.
Joo, ja Galaxy United ja edustava Aki Heiskanen hyvin tavoilleen uskollisena pitää tahdin nopeana. Ketkä oli seuraamassa edellistä ranking vitosta, niin muistaa Akin peliä kyllä semeistä ja finaalista. Silloin, jos oikein muistan, niin taisi kaatua Valtsu-finaalissa. Laittakaa Facebookiin myös linkkiin jakoon, niin saadaan katsojat paikalle. Meillä on tällä hetkellä 30 katsojaa ja edellistäkin peliä oli seuraamassa finalistin linkistä enemmän, niin koittakaa levittää linkkiä Facebookissa ja eiköhän saada tästä ihan hyvä sunnuntai meille aikaiseksi. Kuten näette sieltä ylälaidasta, niin on saapunut mukavasti yleisöäkin paikan päälle. Toki pudonneita pelaajia, mutta kyllä täällä paikallista kotkalaista porukkaakin on saapunut paikalle katsomaan. Sarjassa siis 14 tehty. Breikkipallo. Ja onnistunut hajotus. Ja rohkeasti vaan pallokimppuun. Vaikka kivi olikin vähän kauempana kohdepallosta. Laina meillä tosiaan on 14-1, eikä streitti. Suurkaupungin hait 60-luvun alkupuolelta. The Hustler jo tunnetuksi tekemä. Paul Newman siellä silloin pääosassa ja erittäin loistava elokuva. Kenelle tahansa ja varsinkin biljardin harrastajille. Noin. Toinen pakka.
tehtynä. Jäi pikkasen enemmän leikkuuta kuin Aki kaipas, sen huomasi kehon kielestä. Tosiaan straightissa pelataan kaikkia palloja, jokainen pallo säkytettynä on yhden pisteen arvoinen. Pelataan 100 pisteeseen, eli 100 säkitettyyn palloon. Ja aina kun pallot loppuu pöydältä, niin yksi jätetään pöydälle ja loput räkkiin. Ja nyt nähdään niin sanottu hajotuslyönti. Voitaisin olla, että... No, Akin tuntien, niin mennään pakan kautta. Eli kohdepallo oikeaan yläkulmaan. Ja pakan kautta, tavallin kautta pakkaan. Ja... Mitä näyttää? Ainakin kutonen on auki. Musta kasi on myös toiseen kulmaan. Joo. Se pusu ei ollut ihan paras mahdollinen. Onneksi on vielä pelastuspallo täällä päädyssä. Eli kolmas pakka menossa Akilta, että aika kaipakka aloitus. Kiitoksia vaan sinne katsojille ja Facebookissa linkkiä levittäville. Matilta hienoja sanoja siellä, pehmeä ääninen kultakorkku. Jarnolle kiitokset linkin jakamisesta ja... Hyvää kommenttia kysytään, että onko tuossa Akin pelissä 10 sekunnin shot clock käytössä, että saadaan aikataulua kiinni. No, se voitaisiin hyvinkin laittaa, se ei paljon vaikuttaisi Akin tahtiin. Tampereen Jäne on yksi ja vauhdikkaimpia Suomen biljardin pelaajia lajista riippumatta. Ja oli kyllä helppo Nykäsen kanssa miettiä, että tämä ei oikeastaan tarvinnut pitkäänkään keskustella, että kenen peli laitetaan striimiin. No niin, ja Aki alkaa valmistautua kolmannen pakan viimeisiin lyöntiin ja hajotuspalloon jää tällä kertaa ihan oikean puolen leikkuun. Eli nyt tuo musta kasi, joka on irrallaan, on seuraava todennäköisesti lyötävä pallo. Aki tekee 14 pallon räkin ja lähdetään hakemaan tuosta kasin säkityksellä. Pakan hajotusta. Kolme pakkaa mennyt. Eikö nyt pitäis mennä? Onko kolme tehnyt? Joo, nyt kolme, on. Eikö nyt sä mennä itse 7? Mä unohdin edellisen merkata siis. Joo, joo. Haki siinä kyselee multa pistetilannetta. Se on kyllä aika pelottava. Straight ei oo mun itse.
henkilökohtaisesti seuraamiani lajeja, eikä oikeastaan lempi pelilajikaan, mutta kyllä sitä on tullut tökkästyä pakon edestä muutaman kerran. Selostaa oma ennätys taitaa olla 21 kahdella hajoituspallolla. Nyt ollaan päästy sentään niin kuin pötkön makuun. Täällähän finalisti on luonut palkita kisojen korkeimman breikin. No, ei tullut sataa poikki niin kuin Janna siellä ehdotteli. Heiskasella siis 43 tehtynä ja Janne lähtee nyt miinus ykkösestä katsomaan tilannetta. Janne mietti keinoja, millä olisi voinut vastustaa hämätä ja puhu vähän, että noin viikset olisi voinut lähteä tänään. Se olisi kyllä hämmentänyt selostaja, kun ei olisi enää tunnistanut pelaajia pöydällä. Janne tuo meidän Kallion Paul Hunter, ei kun mites se menikään. Ei aivan yhtä pitkä tukka kuin ennen, mutta viikset on komeet. Akila kyllä pyörähti tuossa kohtaa tuo ohilyöntin ja kivi on pakassa tiiviisti kiinni. Jannella on paha paikka miettiä safetyä. Juttelin itse asiassa Jannen kanssa tuossa jokin aika ennen pelin käynnistystä. Täällä oli pelaajillakin pidempi tauko odottaa, että kuppi saatiin käyntiin ja hänellä oli tiukka safety-taistelu Perttusen kanssa ilmeisesti. Ja siinä Janne sanoi vaan ja kertasi tilannetta, että pitkän safety-taistelun jälkeen hänelle avautui paikka lyödä pakasta tai 15 sentin päässä olevasta pallosta. Hienoa pitkään päätyy pitkää safetyä ja tilanteesta innostuneena ryssi safetynsä täysin löi 15 sentin päässä olevaan palloon suoraan päin pläsiä pallon luukulle ja kivi keskelle pöytää, niin siitä oli Sami mukava kiittää ja jatkaa omaa sarjaansa. Varmaan tällaista ajatuksesta ainakin selostajalla mielessä, niin varmaan Jannellakin vähän tätä safetyä tehdessä, että nyt ei tulisi huonoa safetyä tehtyä. Okei. Okay. Rauhallinen työntö valliin, päätä valliin. Pallo. Jaha, ja ei tullut ilmeisesti kosketusta palloon, vai mitähän tässä tapahtui? Näittekö siellä? Kyllä se mielestäni kyllä valliin osu. No, tästä päästiin nyt taktikoimaan. Jannella kaksi virhettä alla. Heiskanen ottaa tahallisen virheen. Ja nyt on Jannen onnistuttava, tai muistaakseni tässä tulee seuraavaksi sitten miinus 15 pistettä, ja se tuntuu jo vähän pahemmalta kuin miinus 2. Hyökkäystä yli kulmaa, mutta ei yli keskelle, mutta ei tällä kertaa tikkaria.
siinä on hankala kurotus pakan ylitte. Mutta helppo kyyti Akille ja sarja voi jälleen jatkua. Noni, siitä rohkeasti pakkaa. Ollakseen noin leveällä, niin taitaa olla niin, että ala 11 ei ollut kulmaan alle, joten pitkää 7 ja 6 kulmaan. Ja nyt alkaa näyttää jo helpommalta. Pienellä pakilla muutama pallo samaan kulmaan ja ollaan taas partin tyngässä kiinni. No, edellinen sarja oli 43. Minkäs verran tästä tulee? No, kyytiikin menee siitä. No, joutuu vähän kurottaa. Yksitoista kulmaa. Pientä irrotusta, jos sieltä saisi vaikka hajotuspallo. Vitonen toi oikeanpuolimaisin pallo pöydällä on pakan sisällä, joten se tuskin jää viimeiseksi palloksi näin. Taas liikutellaan vähän palloja. Kakkonen jää alle ainakin kulmaan. Joo. 15 ei ainakaan jää breikkipalloksi, koska nyt sitä joudutaan käyttää säkitykseen. Pelitilanne Janne Kaipainen -2, Aki Heiskasella 43 plus tää pakan pallot. Hieno säkitys. No, aika suoraksi jää. Voi olla, että tästä ei hajotus löydy. Onnistu. Ei se ainakaan helppoa. Eli Heiskasella vähän päälle 50 ja Kaipaisella -2. Tiedän tästä lajista. Kyllähän se sieltä ylsellä tulee nätisti kahdesta vallista ja alapuolelle pakkaa pieni pusu. Ysi on alla kulmaan ja siitä voi pelata vissiin. Alasalla oikea pääty sivuvalli ja 12 on alla sitten keskelle. Ja tai ylsellä sitten. Joo, pikkasen aggressiivisempi vaihtoehto lyöntirepertuaarissa Akilla kuin mulla. Jännellä oli eilen peli Petri Makkosta Hyvinkään poikaa vastaan, joka kyllä yksi tämän lajin ehdottomia Suomen huippuja. Ja
inside-tietoa, että olisi Janne Viikset lähtenyt eilen jo, jos olisi voitto tullut Petusta. Jannella oli siinäkin pelissä ihan tukeva johto ja niin sanotusti voiton avaimet omissa käsissä, mutta oli sitten vähän vissiin alkanut jännittää tuo etumatka ja mahdollinen voitto, upea päänahka ja oma peli oli hajannut johtotilanteesta. Mutta tänään on uudet pelit. Kupissa ollaan. Tähän on suoraa pudotusta tästä lähtien, eli 16 parasta mukana, 8 peliparia. Ja tästä jos putoo, niin saa sitten sijoituksen 16-9. Me jatketaan sitten selostusta, saatetaan kääntää Petun pöytään toi kamera ja jos tää loppuu nopeammin, ettei saada toista peliä aikaiseksi, niin seurataan sitten muita pelejä. 2-1 hinnalla niin sanotusti. Joo, alkaa lähestyä käsittääkseni 70 pistettä. Janne Kaipaisella vielä -2. Pien pusu. Siinä onkin itsekin vähän nauraskeli päällä vetoa. Ja pallot jälleen kasaan. Tällä kertaa kakkonen toimii breikkipallona ja... on se kiva, kun joskus käy siellä Aki vitsailee Jannen kanssa. Niin... se on kyllä totta, että tuossa lyönnissä niin aika liki oltiin tuota toista viimeistä palloa. Hyvillä pelaajilla pyörähtää joskus, eikö niin? No niin, kakkonen oikea kulma. Aikamoisella forssilla. Mä oon joskus nähnyt näitä vanhemman polven pelejä, näitä mustavalkoisia klassikoita YouTubesta ja videopalveluista, niin siellä täytyy sanoa, että oli breikkilyönnitkin vähän sellaisia rauhallisempia, vaikka sielläkin tehtiin useamman sadan pisteen sarjoja. Ennen. Pallot vaan pyörähtää joskus huonomminkin. Nyt toi viimeinen nakki oli huono. No, onneksi siellä oli vielä 11 alla. Saadaan nähdä hienoa pötköä tästä taas. Akilla siis tämän pakan alussa oli 84 pistettä tehtynä. Tämä peli alkaa olemaan kohtuu lähellä valmistumista. Tosiaan 90 taitaa olla nyt rikki. Ja 100 pisteeseen pelataan, niin... no, vaatii vielä yhden ajatuslyönnin käsittääkseni, jos seurasin oikein pisteet.
98 tehtynä. Yksi pallo käsittääkseni vielä. En osaa laskea. Vai jatketaanko tässä vaan pisintä sarjaa? Ei, kyllä tämän täytyy nyt olla jo poikki, koska 42 oli pohjalla ja 50... Niin, ei kun 56 pöydällä, kun tää lavetti on valmis. Joo, katsos joo. Opin taas vähän lisää tuota paperilla tehdystä pistelaskusta. Pahoitteluni, elikkä... Tämän pakan jälkeen on 98 tehtynä. Joo. Siellä Peppe auttaa mua laskemaan kyllä. Tämän pakan jälkeen on 98 tehtynä. Mä katsoin sen, että se oli tehty jo toi edellinen luku. Breikkipallo ja yksi. Ja sitten tää peli on 100-2. Mennäänkö loppuun asti hyvällä puhtaalla pelillä? Kyllä sinne jää 14 jää pitkä kulmaa. Tämä pallo ja 8 kuppi on Ake. Joo, sitä peliä ei tarvinnut kellottaa. Peli päättyy 100-2. Kiitoksia. Miltä se tuntui? Aika huikeata tahtia. Päästiin katsomaan. Tehdään niin, että mä käännän tän striimikameran tässä näin lennossa. Päästä kattoo Jiri Marsalon ja Petri Makkosen peliä. Mä pidän myös pienen breikin, mutta voitte...